YouTube, täällä on Karhus ja Kuitim soi. Ja... Me pelaillaan Skywarsia. Ja... Voin linkkaa tän IP tonne alas, mä sain Diamond Miakan. Ja tulkaa vaan pelaa. Me tullaan pelaa Minecraftia ehkä. Kyllä me tullaan. Joo. Sitku. Joo. Sit kun ne loppuu. Ei jumaa, mä oon täällä ihan kaukana, sitten mulla ei enderpearlia. Telkkaari oikeesti. Sitä oli ihan reilu peli. Mä sain 2 speedia. Liian reilu. Kuoliks sä? En kuollut. Hyvä. Mulla menee niin hyvin. Meneekö? Joo. Mut killi. Mut se on paska, että mulla on näit enderpearleita. Ei mullakaan ollut. Mitä? Tää yks hakkaa jotain hakkuraa. Ota. Joo, mä näen sen, se speedhackkää jotain paskaa. Ei kun silloin speedit ihan vaan. Ei! No, mä tipuin. Ei se mitään. Jatka sä pelaamista, mä voin auttaa. Joo. Joo, mä sain jo 2 killiä. Mä voisin tehdä tuolla. Noniin. Ai niin, ne kaikki kamat. Ei jumaa. Huhhuh. Hyi korva. Ei mitään. Okei. Okay. Mä täällä ottelen näitä vähän. Monta tyyppiä teillä on jäljellä. Yks vaan. Mä komboon tätä ihan vitu kovasti. Combo! Get wrecked! Tapoin tän jo. Voitit sä? En mä vielä. Oho, mulla on jo 6030 pistettä. Ois. On se hyvä. Mä oon pelannut kyllä tätä aika kauan. Mä nyt jotain 3 viikkoa, 2 viikkoa. Vitsi mä haluan saada nää kaikki kamat mitä tossa äsken dropattiin niin. Siellä oli ihan helvetissä hyvää kamaa. Ja mä haluan saada ne. Saaks mä nyt kaikki hyvät kamat? Saanko? Jes mä sain melkein. Melkein. No! No. Ei mitään, kun mä olin vaan tää spawnilla sit. Yksi juttu tapahtui. No. Joo, okei. Vähän lagas tää. Lagaako? Ei tää minne vaan tää. Joo. Kun ei pysty kunnolla. Okei. Miksi sä et päivitä? En mä tiedä. Joku lähettelee taas viestiä. Ice. Joo. Se vittu. Yksi laittelee on silleen, yksi mun kaveri on silleen, sä voit auttaa. Mä oon silleen, no missä? Mä oon silleen, en kerro. What? Häh? Siis yksi mun kaveri oli silleen, sä voit auttaa. Mä oon silleen, okei, miten? Se on silleen, mä olin silleen, no. Sitten se on silleen, en kerro. What? Mitä siinä on järkeä? En kerro. Okei. Ei oikein siinä ollut mitään järkeä. En kerro, se on siinä. Loppu. Voidaan pelata tätä tokaa, okei? Toka matchiin. Oot sä täällä samalla paikalla? En mä oo vielä siellä paikalla edes.
paikassa. Kuinka kauan sinulla vielä kestää? En- Monta tyyppiä siellä on jäljellä? Ei tietoa. Siinä sivulla näkee monta tyyppiä. Niin yksi tyyppi on vielä, mutta se on näkymätön. Monta tappoa sä oot tehnyt? Mä oon tehnyt näin. Ota. Mä ikävä saa selittää. Sano siis. Häh? Mä tapoin sen! Se oli näkymätön. Mä näin niitä palloja tai mikä ne onkaan. Niitä pyörejä. Pyöryy tai niitä. Niin. Mä seurasin niitä ja tapoin sen. Se oli aivan chesti. Se yritti saada kaikki diamond fullit. Onko N? T. Nyt. Joo. Ja tää on se viimeinen, mitä me pelataan nytten. Tässä videossa. Koska ei... Ja näitä videoita tulee kyllä lisää, jos tulee lisää tykkäjiä. Ja tää on meidän ensimmäinen video tässä kanavalla. Ei. Jes. Sain vähän komboa. Relax. Mä sain relax, jes. Sain relax. Kuinka nopea sä oot toisen tyypin luona? Ei kun mä vaan heti painasin sen alla. Jaa, sen viereen vai? Joo. Okei. Mä varmaan menen tonne keskelle ehkä nyt. Oi, timumiakka. Se on paras mulle. Enderpearleita. Chestplatea. Vähän lagaa, oh my god. Tiesit sä täällä sun talon alla, tai siis täällä lattiasta, kun sä kaivat yhden blokin, niin siellä on kunnon reikä siellä arkku. Onko? On. Mä oon täällä keskellä jo. Onko mä tuun sinne keskelle? Ota, me tarvii potio, koska mä haluan tietää kuka on näkymätön, kuka ei. Se oli ihan huono, jos mä en tiedä. Mä oon ihan kohta keskellä. Joo. Ei mene kuin pari sekkaa. Joo. 1. Ota. Yksi on. Se juodaan potioni. Heitto. No, Mä oon täällä. okei hyvä. Otan nää kaikki potot. Mä tarvin... Oi, jes. Tarvitse mitään? No oikein. Tarviks sä? En mä tarvi ainakaan. Käy se jonkun luona, mä käyn tän luona, joka on tuolla veississä. Joo, mä voisin. Ai. Just hittaat mua joka kerta. Vitsi kun mä oon kipeä oikeesti. Tää alkaa jo olla ärsyttävää. Hei, mitä helvettiä? No? Häh? Tapoiks mä tän tai jotain? No, ihan sama. Mä tulin tänne beissiin, heitin myrkkypotion sinne. Sitten mä tulin sinne ylös, molemmat oli kuollut. Mä oon sillä, what the fuck? What the fuck? Oi. Se oli siinä. Joo. Ei se mitään. Onks sul mikä miekka? Mulla on Diamond 1. Ai, Sharp 1. Joo. Holy shit. Onks sul... Siis ei Sharp 1, kun Diamond 1 vaan. Okay. Käydään tuolla. Täällä on turhaa liikaa Tää kamaa. niin tippuu. Bye bye. Bye bye. Hei, mitä helvettiä? Oh, mä niin tapoin jonkun. Niin tapoin. Se oli... Keskellä on joku. Onko? Hoi saatana. Ei, se on meidän paikka saatana. Perkele täältä näin. Ei. Ei juma. Ei Se juma. tippuu. Tippuko? Joo. Voi Se on, ihan se on minä vastaan sinä. Älä vielä. No joo, mut odotan, että mun... Joo, mä otan ne. Kyllä sä tiedät. No ne kaikki kamat vaan siitä sestistä. Jos tarvit jotain, okei? Katsotaan mitä mä tarviin. Joo. En mä kyllä tavallaan mitään tarvii. Aloitetaanks? En mä tiedä, sulla on vähän voimakkaat armorit.
Tehdään sit silleen, että laitetaan Iron Fullit pelkästään. Okei. Sovitaan sellainen. Mulla on nyt Iron Fullit. Okei. Oota, ei mitään. Puuttuuko sulta paita vai ei? Ei kun ota vaan ne diamondit, koska mä sain diamondit jo. Ai sait vai? Joo, mä sain. Siis mä droppasin noin. No, sitten. Mulla on sulle housut jo. Tässä on sulle paitakin. Ota tosta. Tossa. Niin, nyt on valmis. Ota, mä haluan reloadaa mun oset noin. Hei, tehdäänkö tänne kenttä sitten? Ai kenttä. Joo. Ota vähän blokkeja sitten. Ei se mitään, mulla on pikaksi. Ei nyt noin iso. Tän en mä nyt tiedä. Mä laitan vaihdos vähän pieneksi kaikki. Tosta hyvä butterpack. No niin. Pakko koristaa. Ei. Hupsis. Okei, sovitaan. Mutta mä lähden Kaneen. Et lähde. Tuu tänne takaisin. Mä oon täällä. Ään. Saaks heittää poisoni? Joo. Ään. Tee. Nyt. Oi, kumpi voitti? Sä voitit. Minä. GG. No niin, siinä oli se video ja nähdään seuraava kerran. Jep. Siitä varmaan tulee taas Skruvarsia varmaan. Ehkä. Tuleeko? Tehdäänkö? Joo, tehdään... Joo, Ei kun, vaikka. oota. Tehdään osia. Siis osa ykkönen osa. Joo, tehdään osia. Joo. Moikka. Moikka, nähdään.